tämä aivan mielivikas säpäneerystä, kun aletaan pelaamaan. Joukkue on vaan tässä, nyt ruvetaan pelaamaan. Ei, Samppa, mitä sitä yksilikkiä? Meni omalle puolelle nyt. Hiekalla pyörii vähän aikaa joku joukko, että se pyörii, kyllä mä en tiedä. Niin kuin, mä voin mennä tässä katsellakin mun ympäliä, että se samanlainen mulle mun ympäliä, tai silleen mä mitään. Nyt tulee mielivikainen patteri! Nyt ei tule mielivikas läppäneerys, nyt tulee aika kuiva läppäneerys. Miuvuki! Tällaiset urheilulliset aktiviteetit aina herättää musta tosi ahistavia ajatuksia. Se oli siinä. Mä olin tosi lupaava pitkän matkan juoksija. Sitten mulle todettiin erittäin aggressiivinen haimasyöpä. No sit kun me vähän aikaa odoteltiin, niin odotus ei todellakaan... Sitä ei todellakaan palkittu, sillä tuli jotain aivan paljon pahempaa. Nimittäin toi. Siuvuki! Älä koske muuhun. Siuvuki! Yritä syrjäytyä. Siuvuki! Anna olla. Raipa seilaa niinku Georgots ikään. Risto. Hyvää! Jona liikkuu! Viimeksi oli sporttiloma vuonna 85 Pärnun kylpylä. Silloin ajattelin, että ristus ei tämmösiä enää. Se on japukka. No koska ollu näin vihanen! Mä voin niinku uskoa, että mä oon niinku tää niinku puttouksen kuvauksessa, että mä ollaan niinku, täällä on kamera mukana ja sitten täällä on niinku ohjaajat, täällä on niinku nää hahmot ja hahmot, kun ne niinku lähtee aina viikon niinku retkelle niinku tiistaisin, missä olla tää kuvauksessa. Isko! Isko, tää homma lähtee käsistä! Maista, turkulainen. Tämä purilainen kaveri, tämä Karim. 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 Tuli sun! Mutta jotenkin ottaa kyllä kuin minun pannu. Mä ei ole suomalaiselle tuttu laji. Meillä on pesäpallo ja kiekko, makihupu. Teille tämä tuttuu turkulaisille. Niko Jari opeti. Karim, susta on tullut urheiluhylly. Ihana, ihana. Kristus, kun on kotosalo. Keinu on niinku viikinglainen. Muikee päivä ollut tänään. Oli pystyajoneuvolla ajelu, kruisailu, se oli muikeeta. Kokeillaan vielä erä liihupallo. No ristis, kokeilla! Teille tuolikin lentopallokentällä tai missä mä olin, niin oli paljon hiekkaa ja kaikkea muuta. Ja paljon porukkaa joka puolella, niin kyllä mä olin vähän miettimisen mun nahkareppua. Niin kuin Tami sanoisi, niin kiss, kipi, tsimppele! Mä käyn tää, mutta ei oo pakko, ei aivan mielenkiinkainen läpäneeli. Sä oot ruma. Sisu ei kesää näy, kun kuuntelee Linnansampan vitsiä.